Joo. Tervetuloa taas Laura ja ihana kun oot täällä. Täällä on taas kuule kysymyksiä alkanut virtaamaan jo, mutta mitä kuuluu? Ihmiset on kysellyt jo täällä tällä viikolla, että onko Laura alkanut jo moottori pyöräilemään? Onhan Laura alkanut aika monta viikkoa sitten. Nyt vaan on hiukan liian kylmä, että kyllä se kipuraja menee 7 asteessa, sanoisin. Mutta olisiko 1500 kilsaa alla jo? Oho, oho. Joo. Kyllä, kausi on kovasti alussa. Ensi viikolla on luvattu melkein helteitä, niin se tarkoittaa sitä, että sitä ollaan helatorstai prätkän päällä. Oletko sä tehnyt ikinä sitä semmoista, eikö prätkillä ole joku semmoinen niin kuin, joku rautapeppuhaaste, joku semmoinen, tai ajetaan joku vuorokausiputki? Oletko sä tehnyt sitä ikinä? En, rautaperse, joo. En ole tehnyt. ja se ei ole ehkä se mun juttu, mulla on semmoinen nakupyörä, niin sillä ei oikein semmoisia pitkiä matkoja. Kyllä siinä nyt ajelee, mutta mieluummin mutkia ja kovaa. Mieluummin mutta mutkia. Mulla oli villi vappu, mä harjoittelin kuminpolttoa, kun mulla oli takapyörä melkein loppu, niin sitä on tullut kokeiltua. Se on muuten vaikeeta. Siis teit se silleen, että niin kuin, ja sitten se paloo silleen. Joo, kyllä, mutta mä vähän tarttin avustusta, että se perä piti vähän nostaa, että mä sain sen pyörimään, kun meinas usko loppuu, että ei lentänyt prätkä tuonne metin. Minä olen mietin, että se niin kuin pamahtaa siitä lentää eteenpäin. Niin. No, mutta nyt meidän pitää mennä asiaan. Mä tekisin meni tuonne kaikkea muutakin. Joo. Täällä on kuule heti. Okei. Jorre kysyy, mistä tunnistaa alkavaa masennusta itsellään? Mistä tunnistaa? No varmaan ne ensioireet on varmaan ihan semmoinen, että on alakuloinen olo ja asiat, jotka on aikaisemmin tuntunut mukavilta, niin voi tuntua vähän puisevilta ja tympeiltäkin ja jotenkin semmoinen aloitekyky tai sellainen, että itsensä liikkeelle saaminen voi olla vaikeaa, niin varmaan sellaiset on ihan ensioireita. Ja sitten itse asiassa semmoinen juttu, että jos on nuoresta ihmisestä kyse, niin usein se ensioire voi olla semmoinen lisääntynyt äkäisyys, kiukkuisuus. Että se ei aikuisten masennuksessa ole niin tyypillistä, mutta nuorilla se on itse asiassa aika tavallinen oire. Kiukkuisuus. Että jos kaikki vaan ihan jumalattomasti ärsyttää ilman niin kuin mitään selkeät syytä, joo, niin sekin voi olla semmoinen. Joo. Ihan samoja aatteita itsellä, että se voi vähän liittyä ikään, mutta aika yleisiä on tuommoinen nuoremmilla ärtymys ja semmoinen välinpitämättömyys ja koulu ei millään jaksaisi mennä kouluun ja se tuntuu ihan vastenmieliseltä. Ja sitten vanhemmilla ihmisillä sitten niin kuin, se voi oireilla vaikka mitenkään, että työhön liittyen tai alkoholin käyttöön liittyen tai kun se ei kaikilla ihmisillä, se masennus ei välttämättä tunnu heti silleen, että nyt minä olen jotenkin surkea, vaan se voi liittyä kaikkeen muuhunkin. Mutta semmoiset itsesyytökset on aika iso juttu siinä. Toi itsesyytökset. Ja mä oon mun potilaiden kanssa, jo en tiedä mitä, onko sattuma vai mitä, mutta nyt tällä viikolla puhunut paljon siitä itsekritiikin lisääntymisestä ja semmoisesta, että rupeaa tuntua, että koko maailma on itseään vastaan, että nousee ikään kuin semmoiset negatiiviset reseptorit pintaan, että kuulee kaiken, mitä ympärillä tapahtuu, niin jotenkin itseä kritisoivana tai tuomitsevana, niin se on aika usein itse asiassa masennuksen ja ahdistuksen oire. Joo, no niin. Saiko Jorre vastauksia? Toivottavasti. Toivotaan. Paavo nimimerkki kysyy, että no mä vähän suoristan tätä kysymystä, mutta jos mielialapolilla myöntää, että on paha alkoholiongelma, jääkö hoidoista pois ja miten lääkkeiden määräys sen jälkeen? On skitsoaffektinen, dissosiaatiivinen ja vielä monipersoonallisuushäiriö. Laitetaanko pois psykiatrian polilta ja päihdepolille? Tämä on yleinen kysymys. Lentääkö pois hoidosta, jos myöntää, että on alkoholiongelma? No mä sanoisin näin, että asioitahan, nämä ei koskaan joko tai juttuja, että melko tavallista on, että jos on vaikea päihdeongelma, siellä taustalla on joku mielenterveyden häiriö, joka totta kai on tosi tärkeä tunnistaa, ja
näin, mutta sitten myös tiedetään se, että jos on vaikka vaikea masennus tai ahdistuneisuus oireilu, niin tavallaan ei voida lähteä hoitaa sitä ahdistusta ja masennusta terapialla ja lääkehoidolla, jos se päihteiden käyttö jatkuu, koska sehän muokkaa ajattelua ja ihan aivokemiaa ja muuta. Mutta kyllähän se näin on, että psykiatrian polilla, että mitä vakavampi mielenterveyden häiriö siellä on taustalla, niin sen tärkeämpää olisi, että näitä asioita tehdään yhdessä. Mutta kyllä mä sen tiedän, että joskus voi olla niin, että jos kertoo, että alkoholi tai päihteiden käyttö on tosi vakavaa, niin sitten siinä tulee se poislähettämisen tarve, että mene sitten A-klinikalle, mutta näin se ei oikeasti pitäisi olla, koska idea olisi, että voitaisiin hoitaa molempia häiriöitä samaan aikaan. Sitten mä ajattelen, että toisaalta se on melkein niin kuin psykiatrian ammattilaisten, jos sanoisin vähän niin kuin taitovirhe, jos sitä päihteiden käyttöä ei kysy. Että se on niin, se vaikuttaa niin oleellisesti. Mä itse sanon aina mun potilaille, että mun on tosi tärkeä tietää se, koska se vaikuttaa ihan kaikkeen, että miten tätä hoitoa lähtee suunnittelemaan. Ja sitten on aika selkeää, että jos päihteiden käyttö on vakavaa, niin silloinhan ei voi harkitakaan oikein lääkkeellistä hoitoa siihen, ennen kuin jollain lailla saa sen päihteiden käytön haltuun, koska me ei voida tietää, että mitä ne yhteisvaikutukset esimerkiksi on. Että siinä on itse asiassa kyse ihan niin kuin potilaiden suojelemisestakin. Mm. Joo. Ja ihan joka ikisessä terapiassa, niin kyllä ne monesti nousee ne päihdejutut esille. Se on vaan niin kuin, se on niin iso tekijä, jos on se alkoholiongelma tai joku muu, vaikka kannabis. Mutta minusta on hienoa, että aika monesti ihmiset sit vähän ajan päästä myöntää se aika suoraan. Kyllä mulla tämmöinen on. Aluksi ehkä se on aika vaikeaa. Mm. Mutta sitten tavallaan päästään siihen pihviin, kun sen uskaltaa myöntää. Että kyllä mä rohkaisen ehdottomasti puhumaan rehellisesti just niin kuin asiat on. Et ymmärrän, että se on vaikeaa, mutta juuri niin kuin Ville sanoi, että se on tosi tärkeää. Kyllä. Jukki sanoo, että minulle masennuskausi oli 6-5, koska se oli sellainen kriisi, mikä pisti miettimään arvonsa uusiksi ja luopumaan kaikesta paskalastista, mikä vuosien aikana oli padottu. Ihanasti sanottu. Aivan mahtavaa. Että se on just näin, että usein, mitä mä nyt sanoin, että joskus itse täytyy ajaa pääty seinään, että pystyy miettimään, että mitä tässä tapahtuu. Että kyllähän se semmoinen niin kuin tilanteen kriisiytyminen on joskus tosi iso asia. Et sitähän me tiedetään, että esimerkiksi traumoissa ne trauman seuraukset ei todellakaan ole pelkästään huonoja, vaan se henkinen kasvu on itse asiassa yksi iso, tosi tärkeä asia. Joo. Et mikä sit voi seurata siitä toipumisesta. Joo. Sitten Klofios sanoi, että olisiko vinkkejä estyneen persoonallisuuden hoitoon? On käsittänyt, että persoonallisuushäiriöstä on vaikea, ellei jopa mahdotonta parantua. Mä tiedän, toi on semmoinen perinteinen vanha-aikainen käsitys, että persoonallisuushäiriöt joko ei tai on tai ei ole, ja ne tavallaan on semmoisia pysyviä tiloja, mutta siitähän ei todellakaan ole kyse. Mä ajattelen, että totta kai persoonallisuushäiriöistä voi toipua. Mä ajattelen, jos ajatellaan persoonallisuushäiriöitä noin niin kuin ylipäätänsä, niin kaikillahan meillä on erilaisia persoonan piirteitä. Ja sitten kun on vaikka masentunut, niin semmoiset tietyt persoonan piirteet, jotka meillä valmiiksi on olemassa, niin ne korostuu. Ja sitten vasta siinä vaiheessa, kun ne tietyt piirteet rupeaa oikeasti häiritsemään toimintakykyä ja elämää, niin sitten me puhutaan persoonallisuushäiriöistä, mutta totta kai terapialla ja tällaisen, niin kuin sen liitännäissairauden hoidolla on ihan hirveän iso merkitys. Ja mitä tulee estyneen persoonallisuuden hoitoon, niin siinä varmaan on se pelkoa kohti meneminen, niin kuin oikeastaan vähän kaikessa. Että tavallaan, että pikkuhiljaa asteittain, kun uskaltautuisi sen oman kuplan ulkopuolelle ja sillä lailla vähän altistaisi itseensä, niin se on varmaan ihan se kyllä semmoinen, mistä kaikki lähtee. Mutta on minusta hoidettavissa. On. Ja Klofi, jos nimimerkille täytyy sanoa, että nykyään ajatellaan, että persoonallisuushäiriöihin voi saada pitemmällä terapialla ja aika ison muutoksen, että niitä ymmärretään paremmin. Vaikka tuo estyneisyys,
kun siitä puhuu, niin se yleensä häipyy hiljalleen siinä samalla ja se vähän niin kuin huomaamattakin saattaa. Ja sitten semmoinen hyvä terapeutti, niin se rohkaisee semmoisessa tilanteessa, että no, nyt sä et haluaisi mennä sinne kouluun luennolle ja olla vaan kotona, mutta ehkä sun kannattaisi nyt mennä sinne. Ja on tämmöisiä neuvotteluita aina. Ja mitä jos menet kuitenkin ja kokeilisit vähän ja sitten testataan, että mihin milloinkin pystyy. Mutta se on just näin kuin Ville sanoi. Hyvin sanottu. Dratsy-nimimerkki sanoo, Ville moikka. En tiedä muistatko, kun kerroin minun keuhkosyövästä, mutta nyt on leikkaus tehty ja lääkärien mukaan meni hyvin. Täällä sairaalassa makailen juuri puhelinkourassa. Kasvaan ei ollut levinnyt, mikä oli mahtava uutinen. Silti minua pelottaa koko tauti. Voimaa, voimaa, tsemppiä Dratsylle. Muistan minä tuon. Kova toipumista ja tsemppiä sinne. Sitten Pikkuhai kysyy, että sori näin todella masis kysymys, mutta mitä tehdä, kun on vahvaa halu vahingoittaa itseäni, niin on jo kokeillut lievittää oloa esim. Jääpaloilla ja kylmällä vedellä eikä auta. Mä vastaisin näin, että sehän on nämä jääpalat ja kylmä vesi ja liike ja muu on tosi hyviä juttuja, mutta on ihan selkeästi niin, että jos on oikein kova ahdistus päällä, niin harvoin semmoinen yksi keino pelkästään riittää. Et varmaan toivon, että saat apua ja keskustelutukea ja sitten tavallaan jonkun ihmisen kanssa voisi miettiä sitä, että mitä kaikkea muutakin siihen voisi liittää siihen ahdistuksen hallintaan. Mm-hmm. Et kun riippuu vähän siitä, että mistä se ahdistus johtuu tai näin, niin se voi kestää siis montakin tuntia ja näin, että siihen varmaan tarvitaan läheisten kanssa juttelua, ihmisten kanssa vaikka kaverille soittamista tai Netflixin katsomista tai portaissa juoksemista, kylmäkuumasuihkua, jääpaloja. Et sitten ehkä pikkuhiljaa voi löytyä se, että rupeaa vähän taittua se pahin olo. Noita on aina terapiassa silloin tällöin tulee näitä itsensä vahingoittamisjuttuja. Ja se ei kuulu millään tavalla minun terapian oppiin, mutta minä olen tehnyt asiakkaiden kanssa semmoisia sopimuksia, että nyt kun lopetat viiltelyä ja sitten me niin kuin melkein paperille kirjoitetaan nimet kumpikin, että se ei saa tehdä sitä. Ja ihmeellisen usein se toimii. Että semmoinen niin kuin, jotenkin, että itselleen niin kuin oikein niin kuin vannottaa, että nyt se tapa on loputtava, koska se on haitallinen tapa ja se ei johda semmoiseen terveelliseen mielenterveyden paranemiseen, vaan se yleensä heikentää sitä hiljalleen koko ajan. Sen lisäksi tulee iho rikki ja naarmuja. Ja sitten tavallaan se just ehkä, että tosi hyvä, että täällä tästä siitä puhut, mutta se, että on paha olo ja itsetuhoinen olo, niin itse asiassa sen, että jos siitä voi jollekin puhua, niin se on ihan älyttömän tärkeä juttu. Santsu kysyy, että kauanko sitä alakuloisuutta TMS tavallaan täytyy olla, että voisi sanoa, että olisi masennus? Kauanko pitää olla alakuloinen, että nämä on vähän tämmöisiä, ei niihin ole mitään hyviä rajoja. Niin ei varmaan, mä luulen, että puhutaan varmaan viikoista, että on alakuloinen surkea olo. Ja sit mä ajattelen, että masennushan itsessään on niinku semmoinen tunne, mikä meillä kaikilla varmaan välillä on. Mutta sitten kun se masentuneisuus on semmoinen jatkuva tila, mistä ei omin keinoin pääse yli, niin silloin me puhutaan häiriöstä, eikö vaan? Mutta vaikea on sanoa ehkä semmoista määritelmää, mutta kyllä mä sanoisin, että jos viikkoja, 3-4 viikkoa jatkuvasti hankala olo, niin silloin on niin kuin semmoinen tilanne, että sitä kannattaa lähteä miettimään. Mutta muutaman tunnin, parin päivän alakulo, vaikka sen jälkeen, kun jotain on käynyt, niin se on ihan normaali elämään kuuluvaa hommaa. Mutta kyllä. Joo, ja se niin kuin just niin kuin Laura sanoi, että kyllä kaikki meistä tietää, miltä tuntuu, kun on ollut jotenkin jonkun viikon. Mutta sitten semmoinen normaali paha olo, paha fiilis, niin se lähtee kyllä pois sit monesti jonkun viikon kahden kuluessa. Sitten jos se vaan jatkuu ja jatkuu, niin silloin kannattaa ruveta vähän miettiä, että pitäisikö tästä jossain käydä juttelemassa tai
sen tunnistaa, että nyt on liian pitkään ollut huonolla fiiliksellä. Justiin näin. Bumbis sanoo, että miksi OCD:stä suluissa pakko-oireisesta häiriöistä puhutaan niin vähän? Hyvä kysymys. Ja mä oon itse asiassa, mä en tiedä, onko se Bumbis huomannut, että nyt nykyään sitä on ruvettu puhumaan yhä enenevässä määrin. Sitten oli Ylellä on semmoinen ohjelma kuin Perjantai, mä en tiedä, ehkä jotkut teistä tietää, Areenasta saattaa se löytyä, siellä on muun muassa hyvä pätkä OCD:stä ja OCD-hoidosta. Ja mä ajattelen, että sekin on varmaan semmoinen häiriö, että sitä ei ole ehkä osattu aina ajatella ja näin, mutta enemmänhän siitä pitäisi puhua, kun se varsinkin on sellainen häiriö, jossa sitten tavallaan ne omat ajatukset, että jos ei tiedosta sitä, että nämä on automatisoituja, inhottavia ajatuksia, ja sitten jos niitä ruvetaan varsinkin tulkitsemaan ikään kuin ne kertoisi jotain ihmisestä, niin sehän on tosi kurjaa. Mutta toivon, että siitä puhutaan enemmän ja enemmän, että ehdottomasti pitäisi. Joo. Ja hirveän häiritsevä oire jollekin ihmiselle on toi, että jos on paljon pakko-oireita, pakko-ajatuksia ja tuommoisia. Ne on mun mielestä on hirveän mielenkiintoisia terapioita, missä on tämmöisiä. Niistä on kiva, niistä on mielenkiintoista jutella. On. Ja sitten, sitten mä ajattelen, että mä oon ehkä niin, miten mä sanoisin, mä oon niin nopeatempoinen ja näin, niin se on myös semmoinen, että joskus tulee, että etkö sä nyt jo usko? Eikä Villelle tule ikinä. Että kuinka monta kertaa tätä pitää perustella. Mutta se kertoo vaan siitä, että ne on tosi tiukassa ne oireet. Niin. Niin. Mä oon kyllä tommosessa asiassa. Mä oon taas häiritsevän semmoinen lehmähermonen välillä. Että joo, kadehdittavaa. Kuukaudesta toiseen jaksaa samoja asioita jauhaa. Mutta No. Mulla on, mä oon töissä saanut just muun muassa tämän piirteen takia semmoisen lisänimen kuin Speedy. Speedy, joo. Hyvä nimi. Jorre kysyy, että voiko terapeutti määrätä väkisin lääkekuuriin, jos potilas ei halua? Ei. Ei. Ensinnäkin terapeutilla, niin kuin psykoterapeutilla ei välttämättä ole edes lupaa määrätä lääkkeitä, ellei se ole lääkäri, mutta ei lääkärikään voi muualla kuin jossain suljetulla osastolla niin määrätä lääkitystä väkisille. Eikö näin? Se on justin näin. Ja mä silloin, kun mä oon psykoterapeutiksi itse opiskellut, niin mä tein lopputyön siitä, että psykoterapeutti voi samaan aikaan olla sama henkilön lääkäri, kun mä olin niin kirkasotsainen ja ajattelin, että kaikkihan sitä samaa syssyyn hoituu, mutta nykyään mä oon kyllä ihan eri mieltä, että mä ajattelin, että terapeutin homma on jotenkin niin erilainen, että sitten siellä on hyvä pyytää sit se lääkäri arvio, mutta lääkärikin vaan suosittelee, että eihän voi ketään pakottaa, että en siis joitain, vai varmaan 10 vuotta sitten on ollut semmoinen ajatus, että vaikka kelaterapiaa ei saa, jos ei ole masennuslääke käytössä, mutta kyllä nykytieto on ihan toista. Että, että totta kai, mutta mä ajattelen, että silloin varmaan terapeutti on aidosti oikeasti huolissaan, puhutaan semmoisesta terapeuttisesta ikkunasta, että jos on kauhean ahdistunut ja masentunut, niin joskus voi olla niin mielilukossa, että ilman lääkehoitoa niin on vaikea päästä terapeuttisesti eteen. Kyllä. Mutta sitä ei tarvitse pelätä, että ei kukaan väkisin. Ei. Kysytään muuten tosi paljon niin kuin striimissä, että mitä tehdä, kun määrättiin lääke. Että voinko mä valita itse? Voit valita. Mutta jostain syystä ne lääkärit määrää ne lääkkeet. Että siinä yleensä syytäkin taustalla, että ei ole semmoista pakko-pakkoa olemassa muualla kuin jollain tosi suljetulla osastolla. Joo. Ja silloin pitää olla niin kuin ihan hengenhätää sen sairauden kanssa. Psykoosi vakava tai joku tämmöinen. Joo, tai niin kuin tosi kova itsemurha vaara tai jotain sellaista, että on pakko. Mutta kyllä mä ajattelin, että kyllä sillä lääkärillä on aina joku hyvä ajatus siellä taustalla, että ei kukaan lääkäri ihan niin kuin ihmisiä kiusatakseen niitä lääkkeitä halua määrätä, mutta niistä kannattaa sitten vaan jutella rauhassa ja on ihan tosi ok pyytää perusteet, että miksi tämmöinen. Suositellaan, että se on sitten helpompi itsekin se päätös sitten. On. Otetaan sitten, ootas mä selailen tuosta alaspäin.
Mikä on teidän viima 666 kysyy, mikä on teidän näkemys siitä, voiko kaksisuuntaisesta parantua koskaan kokonaan vai pysyykö oireet poissa lääkityksellä kautta terapialla? Kun on ymmärtänyt, että se biologinen alttius sairausjaksoihin säilyy aina. Vastaanko minä vai vastaanko? Vasta sinä. Joo, kyllä me siis ajatellaan psykiatriassa niin, että kaksisuuntainen mielialahäiriö on semmoinen, että se on tavallaan se nimenomaan se alttius ja riski on aina olemassa, ja niin, että se pitää sitten huomioida, tai kun jos se kaksisuuntaisen mielialahäiriön diagnoosi tehdään, niin se tulisi aina huomioida kaikessa hoidossa, että siitä ei voi kokonaan toipua siitä, tai siis oireista voi toipua, mutta se alttius, jos tavallaan elämässä tulee kuormitusta tai muuta, niin on kyllä aina silloin olemassa, että kyllä se semmoinen sairaus on, että se on sitten huomioita, mutta vähän niin kuin jos ajatellaan vaikka diabeettista, niin kyllähän diabeteksenkin saa oireettomaksi, kun sitä tautia on oikein hoitaa. Kyllä, kyllä. Ja sitten se sairaus kaksisuuntainen voi elämän eri vaiheissa olla. Voi olla, että nuorena se on tosi aggressiivinen se oleminen ja on hirveästi vaihtelu, ja sitten kun on nelikymppinen, se on tasoittunut hirveästi ja siis, että iän myötä se voi, niin kuin jos vaikka onkin tosikin hankala, niin luontaisesti voi parantua niin kuin se oleminen jo aika paljon. Se on ihan ihmeellistä, miten paljon se voi muuttua. Joo, näin se on. Ja sitten ehkä se kaikista oleellisin tuossa kaksisuuntaisessa mielialahäiriössä, se just, että ikä ja kokemus ja itsetuntemus, kun kasvaa, niin se paranee. Ja sitten tavallaan, kun sitä myötä, kun oppii niitä esioireita tunnistamaan, niin sitten pystyy itse säätelemään hirveän paljon, vaikka että jo usein tyypillisiä esioireja on tämmöinen, että unenpuute, jos vaikka maniavaihe on tulossa, niin unenpuute on semmoinen, mikä herättää ja tavallaan siihen sitten kiinnittää ja keskittyy ja pyrkii muita stressitekijöitä vähentämään, niin sitten tavallaan ei se maniakaan pääse puhkeamaan. Että itsellä on ihan hirveän iso merkitys, että miten sitten etenee se tila. Jotkut on oppinut tosi taitaviksi tunnistamaan niitä oireita, ja ne osaa niin kuin hirveän nopeeta tehdä jotain, sit kun tulee masennusta tai vauhtia liikaa. Tai... Nyt on vähän semmoinen haastava kysymys, Denkiksin kysymys, koska tässä on tämmöistä vähän niin kuin diagnostista, niin mä voin lukea tämän ääneen, mutta mä ajattelin, että tämä sun pitää hoitaa lääkärissä. Mutta Denkis kysyy, että on erikoinen tilanne, kun viimeiset muutamat kuukaudet oireilla toinen silmä, kipua ja mustia pisteitä. Mutta viimeisen parin viikon aikana helpottanut. Eilin ja tänään kuitenkin vasen silmä hieman kipeä ja viimeiset muutamat kuukaudet stressannut äärittömäisen paljon, että menettäisin näköni. Voisiko nämä johtua stressistä tai mielenterveydellisistä vaivoista? Olen kyllä käynyt lääkärissä, eli asia eteen. Minä sanoin näin Twitchin striimaajana, että tuo on vähän semmoinen juttu, että se sun kannattaisi sillä lääkärissä käydä, ja ei oikein uskalla sanoa täältä, että mitä se on. Että kun siinä iso todennäköisesti se on jotain, voi olla tämmöistä stressiäkin varmaan, mutta se voisi myös olla, että siellä olisi jotain, mikä pitäisi selvittää. Mä suosittelen, että hienoa, että kerroit, mutta että käyt sen omalla siellä lääkärillä kyselemässä. Onko Laura ihan fiksusti vastattu? On erittäin fiksusti vastattu, kun se voi olla siellä silmässä itsessään, silmälihaksissa, se voi olla joku migreenioire tai sitten just stressioire tai näin, mutta siihen ei todellakaan, jos sitä silmää ei tutki ja näe ja kokonaisuutta arvioi, niin ei voi ottaa kantaa, että me tehtäisiin kauhea virhe, jos me täällä näillä. Että liian vähän tietoa kyllä on, se... että voi sen enempää sanoa, että lääkäriin. Lääkärin käymää. Kyllä. Siellä suositeltiinkin silmäkuvausta ja kaikkea. Muut katsojat alkoivat auttamaan. No niin. Timo InGG kysyy, että onko olemassa diagnoosia sellaisille ajatuksille, jotka tuntuu sille, että kohta sattuu jotain pahaa? On. Siis semmoinen... Katastrofiajatus. Sehän on ihan tunnusmerkki yleistyneille ahdistuneisuushäiriöille, eikö vaan? Kyllä. Kohta sattuu jotain hirveätä. Joo. Näkee uutisia jostain, että Ukrainassa on sotaa, niin se on melkein jo kotimaassakin. Joo. Kun puhutaan tämmöisestä... Niin... Sano sä vaan jo. Eikö, kun puhutaan tämmöisestä ruminoimisesta, tai siis niinku murehtimisesta ja tulevaisuuden pelosta, niin se on usein viittaa, että ahdistuksesta on kyse. Eli nimimerkki Timo...
on jonkin sortin ahdistuneisuus. Nuorilla, mä nyt voin heittää tälleen vähän yleistäen, että nuorilla miehillä on paljon tämmöisiä ajatuksia nykyään. Mm. Että on vähän semmoinen olo, että nyt kaikki ei ole kunnossa, jotain huonoa on tapahtumassa, mutta se onkin ahdistus ottanut semmoisen muodon tuolla mielessä, että tämmöinen mielikuva on syntynyt, että nyt tapahtuu pahaa tai... Ihmisillähän voi olla vaikka minkälaisia ajatuksia, vaikka että tämmöinen on tosi yleinen, että kävelee kadulla, rekka tai bussi ajaa ohi, niin vähän sen jälkeen ajattelee, että entä jos minä olisin hypännyt tuonne alle. Sitten se huolestuttaa hirveästi niin kuin montaa ihmistä, mutta ei se on tosi yleinen ajatus. Meillä kaikilla on tämmöisiä ajatuksia. Se on vähän niin kuin sekoitus niin kuin pelkoja ja semmoisia mielen... tuolla tiedostamattomista kumpuilevia asioita, että niistä ei kannata hirveästi säikähtää ja helpottaa, kun ymmärrät, että siinä on kyse tämmöisestä, että joku asia nyt ahdistaa tällä hetkellä. Niin, ja sitten mä ajattelen, että mulla ainakin itselleni ne voi liittyä ihan, että jos on vaikka ihan super rakastunut, niin saattaa tulla hetkellinen semmoinen ajatus, että on liian hyvä ollakseen totta, että kohta jotain käy. Niin se on varmaan aika samansukuinen, eikö vaan? On. On niin jotenkin onnellinen siinä hetkessä, että... Joo. No niin sitten Kentsuboy kysyy, että mitä tehdä, kun puolen vuoden ajan olo on ollut hyvin saamaton ja pienten asioidenkin aloittaminen tuntuu aivan liian vaikealta? Tämmöinen hyvä kyssäri, mitä kysytään paljon. Ja se varmaan, mä en tiedä, olisiko se vielä lisääntynyt tässä, kun on ollut tämä korona. Pandemian aika ja kaikki tavalliset kaikki tavalliset asiat on jotenkin tauolla ja elämä on puuromaista ja tasapaksua. Kyllä. Siihen varmaan tästä on puhuttukin täälläkin, mutta tunti kerrallaan tai hetki kerrallaan, ihan tosi tosi pieniä tavoitteita. Et ei kannata tehdä viikkosuunnitelmaa, vaan tekee tuntisuunnitelman, johon liittyy joku semmoinen, että tekee jotain muuta kuin sitä vaikka sohvalla olemista, ja sitten pikkuhiljaa lähtee siitä lisäämään sitä omaa toimintaansa, tai mitä nyt ikinä sitten haluaa tehdä. Joo, ja sitten joskus toimii tämmöisessä tilanteessa semmoinen, että just niin kuin Laura vähän sanoi, että vähän niin kuin kalenteriin laittaa asioita, ja niin kuin sitoutuu siihen, että periaatteessa terapia on sitä, että se terapeutti neuvoo näitä asioita ja rohkaisee, niin kuin, että hei, vaikka ihminen tulee terapiassa, mä en ole käynyt 4 kuukauteen yliopistossa ollenkaan. Mitä mä teen? Mulla on niin ahdistunut ja masentunut. Niin hiljalleen, minä ajattelen yksinkertaisimmillaan minun mielestä terapia, että passiiviseen tilalle laitetaan aktiivista. Just niin. Tämä on minun niin kuin johtoajatus koko ajan. Eli sitten mä sanon sille ihmisille, että nämä tapahtuu kaikki kuukausien saatossa, että hei, että sä voisit ihan ensimmäisenä ruveta vaikka kävelemään vaikka 3 kertaa viikossa. Käymään itse kaupassa, et tilaa vaan volttia. Soitat ystävälle. Sitten jossain kohtaa mä oon oikein rohkeana, niin mä sanon, että huomenna voisit yrittää mennä sinne luennolle. Sitten aistaa. Silleen se on semmoista niin kuin hiljalleen takaisin elämää tökkimistä. Se on niin kuin tosi siistiä ja raskasta ja vaativaa, mutta sitten se ihminen jossain vaiheessa energisoituu. Ja kun ihminen toimii oikeasti sille, että joskus masentuna saattaa ottaa, että en mä jaksa tehdä mitään. Että jos mä lähden lenkille, niin mä oon entistä väsyneempi. Mutta se onkin väärä ajatus. Oikeasti meille tulee hyvä olo, kun me liikutaan. Ja me saadaan siitä energiaa. Me saadaan parempia yöunia. Tuli vähän tämmöinen saarna Villeltä, mutta ei mä oon mitään. Ei, kun se on hyvä saarna. Se kannattaa joka välissä ehkä... ottaisi. Mä ajattelen, että semmoinen, mä en tiedä, se ei siis kaikkia nyt auta tietenkään, että on ehkä aina vähän vaikea antaa semmoisia yleismaailma tai niin kuin kaikille sopivia, mutta semmoinen, niin kuin, että laittaa jonkunlaiseen kalenteriin tai jotain viikkoon esimerkiksi joka päivälle jonkun asian, jonka saa sitten laittaa ruksilla yli, kun sen on tehnyt, tai että se, että se vähän visualisoi, tai siis se tulisi niin kuin sillä lailla, että se konkretisoituisi, että mitä mun tällä viikolla pitää tehdä, että sinne laittaisi just noin, mitä Ville sanoit, että on se sitten yliopistolla vaikka edes vessassa käyntiä sitten kotiin, jos ei ihan luennolle pääse, niin se on jo kanssa eteenpäin. Kyllä, tuokin on hyvä tavoite. Käy yliopistolla kakalla. Just niin.
Tässä niin, ensimmäinen ihan tavoite. Niin. Joskus se vaatii vähän huumoriakin. Näin on. Riiteli, sulla on hyvä kysymys, mutta toi on vähän semmoinen kasvatustieteellinen kysymys, niin mä en ehkä nyt ota sitä tähän, mutta mä otankin Aapelin kysymyksen. Aapeli kysyy, että kauanko voi ottaa masennuslääkkeitä? Kauanko? Onko siinä joku yläraja olemassa? Että lääkäri sanoo, kun oot syönyt 5 vuotta ja 2 kuukautta ja 3 päivää, että nyt loppuu masennuslääkkeet sinun elämässä. No se riippuu paljon siitä, että minkä takia se masennus, tai mistä se masennus on tullut. Et mä sanoisin, että jos on tämmöinen masennus, johon ei liity vaikka traumatisoitumista tai semmoisia vaikeita elämän asioita, joista ei oikein pääse, vaikka on terapiaskin käynyt yli, niin jos jotkut ihmiset tarvitsevat sen masennuslääkkeen koko ikänsä. Ja sitten taas, jos on kyse niin kuin sellaisesta masennuksesta, joka on tavallaan oireiston toipunut ja on terapiaa saanut, niin puhutaan 1,5 vuodesta 2 vuoteen. Et se on semmoinen ehkä aika tyypillinen. Joo. Mutta mä ajattelin, että jotkut voi tarvita ihan koko ikänsäkin ja sinne on mitään pahaa. Et silloin siellä on niinku hyvät syyt siellä taustalla. Mutta kun mä oon niin monta masennusta nähnyt, kun mulla on ollut potilaita. Et kaikkien masennus on vähän oman näköisensä. Niin se kyllä, vaatii kyllä kokonaisuuden arvioinnin aina. Et tavallaan, että ei oikein voi kaverin ja omaa, vaikka masennusoirettakaan ihan. Jotain samankaltaista totta kai on, mutta niissä on aina omat sävyt. Just näin. Ja siis on ihmisiä, jotka syy koko elämänsä varmaan mielialalääkkeitä. Niitä on olemassa. Että ne aloittaa 20-vuotiaana ja syö vielä 60-vuotiaana. Hyvä kysymys. Nyt siis vitsi, nämä kysymykset on hyviä. Siis Dukdarra kysyt, mä en itse edes keksisi tämmöistä kysymystä. Millä tavalla masennus todetaan? Aivan. Itse asiassa juuri tänään sain selittää yhden mun potilaan vanhemmille sitä, että mikä se on, että millä todetaan. Kun mä usein käytän sellaista, että masennus on mulle, jos vaikka siis olen nyt sit se lääkäri, joka sanoo, että nyt tässä on keskusteluapua, eli terapia on saatu jonkin aikaa ja tuntuu, että oireet vaan on itsepintaisia, niin mä vertaan sen vaikka sille, että kyse on vähän sama juttu kuin, että otetaan keuhkokuva ja otetaan labrakokeita ja todetaan keuhkokuume. Että jos mä keuhkokuumetta hoitaisin vaan sillä lailla, että lepää ei juo kuumaa, niin eihän se välttämättä aina parane se keuhkokuume, vaan saatetaan tarvitse se antibiootti, kun siellä on se tulehdus. Jotkut keuhkokuumeet paranee, jos ne on semmoisia lempeitä virusperäisiä. No joo, no asiaan. Eli masennus, psykiatrin työkalu on se, että hän kysyy kysymyksiä ja yrittää hahmottaa, että löytyykö tietynlaisia oireita. Et sen takia mä sanon, että psykiatrin tärkein työkalu on se, että hän ottaa tosi tarkan kehitysanamneesin. Eli kyselee, niin kun sen, mä muotoilen sen usein niin, että mä kysyn mun potilaita, että kerro hei mulle sun tarinasi. Ja sitten mä annan ihmisten puhua vapaasti ja sitten mä siellä niin kun kuulostelen sitä sillä korvalla, että kuuleks mä tässä nyt vaikka sellaista, että on uupuneisuutta tai on niin kuin mielihyvän puutetta tai on alakulo tai on aggressiivisuus. Se pitää, että mä ajattelin, että, mutta mun mielestä on hirveän tärkeää, että ihminen pääsee ihan itse kyllä kertomaan sitä. Niin se sillä lailla diagnosoidaan masennus. Sitten totta kai mä luulen, että te varmaan oottekin ehkä, tai iso osa ihmisistä on tehnyt näitä tällaisia erilaisia mittareita, seulonta, kyselylomakkeita, niitä on nettikin pullolla ja näin. Oh. Mä oon vähän hankala, kun mä suhtaudun niihin vähän nihkeästi. Mm. Mutta ne on ihan ok renkiä, mutta hirveän huonoja isäntiä. Että mä itse en kauheasti sellaisia käytä, mutta joskus se voi olla avuksi, että jos on vaikea vaikka puhua tai näin, niin sitten siitä voidaan päästä alkuun. Että siellä niinku niissä kyselylomakkeissa, itse asiassa niissä kysymyksissä on, että ne niinku arvioi semmoista tietynlaisia eri oireita, mitä niin oireet pitää olla siis 1 oire tai 2 oiretta, vaikka jos sä oot alakuloinen ja väsynyt, niin silloin me ei puhuta vielä masennuksesta, vaan silloin on ihminen alakuloinen ja väsynyt, mutta tavallaan kun on kimppu erilaisia oireita, niin silloin se tulee se diagnoosi, masennusdiagnoosi. Se on tämmöinen, puhuin nyt pitkästi, mutta ei haittaa, että se on niin kuin tämmöinen kokonaisuus, mihin liittyy monia asioita, ja yksi niistä oireista on se mieliala.
yksi iso juttu. Niin. Siihen voi liittyä nukkumista ja seksuaalisen halun menetystä ja ruokahaluttomuutta tai lisääntynyttä syömistä tai just. Monenlaisia asioita. Hei, nimimerkki miesvaava, se joskus tuo botti poistaa viestin ihan sillä, että se luulee, että siinä on linkki. Se on ihan sattumaa. Kirjoita uudestaan se vaan. Otetaan sitten takaisin päin vähän. No tuossa joku kysyy, että Luumuhillo, että miten nuoren masennusta hoidetaan ja milloin lääkitys on tarpeellista, niin oikeastaan aika lailla, mitä on puhuttu jo tässä paljon, että samalla lailla nuorten kanssa on sitä terapiaa, keskusteluhoitoa, jossain nuorisopolilla voi käydä juttelemassa, koulussa voi jutella jonkun työntekijän kanssa, vanhempien kanssa. Lääkitys on sitten, jos se on vakavampaa, se masentuneisuus ja hyvin lailla niin kuin samanlaista, mutta siinä otetaan sitä perhettä ehkä vähän enemmän mukaan. Mulla on tämmöinen ajatus itsellä. Joo, ja siis joo, että sitten jos ihan karkeasti ajatellaan, että usein kun masentuneisuuden tunne on kauhean tavallista, ja siitä, jos on sellainen olo, että jos on jo muutamia viikkoja tuntuu siltä, niin just tämä, niin kuin Ville sanoi, niin keskustelu, apu, ja hirveän tärkeä on, että vanhemmille tai perheelle kanssa kerrotaan vähän, että mistä on kyse, kun sillä on kauhean iso merkitys, että miten sitten siihen nuoreen siellä kotona suhtaudutaan, että jos vanhemmat ei ymmärrä, että miksi tuo paukuttelee ovia ja koko ajan kiukkunen eikä halua puhua mistään, niin se ei ole vaan sitä, että hänellä nyt on vähän paha teini tai näin, niin vaan kyse on siitä, että hän on niin ahdistunut ja alakuloinen, niin kyllähän vanhemmat suhtautuu eri tavalla. Et karkeasti ajatellaan silleen, että jos ei 2 kuukauden keskustelutuella ole tullut selkeää parannusta siihen sen nuoren vointiin, niin silloin täytyy miettiä lääkehoitoa, että voisiko siitä olla apua. No toi oli hyvä, oikein selkeä. Pari kuukautta pitää olla hoitoa ja sitten jos ei, niin sitten kokeillaan. Joo. Sitten kokeillaan, joo. Joo. No niin. Elikkä semmonen. Supa Saku kysyy, että olen kokeillut montaa eri ahdistuslääkettä ja en ole huomannut oikein vaikutusta. Kun löytyy toimiva lääke, niin miten paljon sen pitäisi helpottaa oloa? Onpa tosi hyvä kysymys, vähän semmoinen kinkkinen kysymys. Se vaihtelee niin paljon. Niin, kun se riippuu taas siitä, ehkä kun tuossa äsken puhuttiin siitä, että kaikkien masennus on erinäköistä, ja sitten on tosi tärkeä miettiä, että puhutaan, tämä on raju sana, mutta psykiatriassa puhutaan komorbiditeetistä, eli liitännäissairauksista, että onko siihen masennukseen liittyykö vaikka ADHD:tä tai pakko-oireita tai päihteiden väärinkäyttöä tai persoonallisuus. Problematiikkaa tai mitä näin, mitä, että tavallaan joskus on niin, että se masentuneisuus ei olekaan, tai se masentuneisuuden tunne voi johtua jostain muusta häiriöstä, niin silloin ihan voi olla siitäkin kiinni, että se lääkehoito ei silloin auta, ja sitten on myös sellaisia masennuksia, että kerta kaikkiaan lääkehoito ei auta, että se ei aina kaikille tuo sitä apua. Että valitettavasti sitä pitää vähän niin kuin kokeilemalla kokea, mutta kyllä mä sanoisin, että silloin lääke, niin usein se on ehkä, mitä mulle potilaat on sanonut, musta on ollut liikuttavia, että he ehkä sanoivat, että ihan kuin joku olisi laittanut valot päälle. Niin. Se on ehkä se musta kaikista liikuttavin. Tai sitten, että yhtäkkiä hengitys kulkeekin vapaasti. Tai sitten sellaista, että yhtäkkiä tulee semmoinen päivä, että sitä pahaa oloa ei mietikään koko. Että se ei ole mikään kauhean niin kuin tajuntaa räjäyttävä juttu ollenkaan. Vaan se on tämmöinen huomattava nytkäys. Oleminen ylipäätään on helpompaa. Ja sitten jos esimerkiksi mä ajattelen, että jos on masentunut ja sitten elää vaikka jossain parisuhdehelvetissä tai jossain, että on se kauheassa kriisissä koko elämä ja hirveä murhe, rahoista ja työttömyyttä tai mitä nyt ikinä, niin tavallaan että eihän ole olemassakaan sellaista lääkettä, joka semmoisen oikein voi katkaista. Että on ihan se semmoinen juuri tai semmoinen ydintunne, niin siihen tulee semmoinen loiva, että se kärki ei ole tämmöinen, vaan semmoinen pyöre, että sitä tunnet sietää paljon. Että ei se sen kummempi se vasta kyllä niin kuin ole, mutta joskus se voi olla tosi oleellinen, että pääsee sitten eteen.
Joo, joo. No niin just. Hyvin sanottu. Joo. Minä voisin vastata itse tähän seuraavaan tälleen Twitchiä paljon striimanneena. Tämä on yleinen kysymys. Mitä mieltä psykedeelien kasvusta, masennuksen, päihteiden, minkä tahansa hoidossa? Nämä on siellä hyviä kyssäreitä. Minun mielipide on tämä. Jos sitä tutkitaan ja niistä niin kuin oikeasti tutkitusti saadaan, niin kuin, että nämä auttaa tällä annoksella, niin totta helkkarissa kaikki apu vastaavaa. Sen enempää minä en siihen ota kantaa tässä striimissä. Niin ne on vähän semmoisia. Mutta mä oon sitä mieltä, että jos tommosesta jostain löytyy apua siihen, että vaikka vakava masennus voi parantua paremmin, niin miksi ei sitä kokeiltaisi ihan tutkitusti? Sitähän tutkitaan nyt kivasti. Eikö se tutkita aika paljon? Joo, joo. Eli psykedeelien ja siihen taitaa liittyä nämä sienit ja LSD, niin niitä tutkitaan tällä hetkellä ihan. Nyt mä etin. Hei, kun mä otan nyt täältä, mulle tuli Instagramiin se kysymyksiä. Mä en halua unohtaa niitä. Onko jotain vinkkejä, miten voisi saada itsensä rauhoittumaan semmoisena hetkinä, kun ahdistaa niin paljon, että kädet papisee? Tämmöisten hetkien takia meinaa yöunet kärsiä. Ja muutenkin ahdistuksen ja stressin hallinta olisi kiva kuulla jotain neuvoja, jos mahdollista. On siis tosi väsynyt ja ahdistunut opiskelija, jota koulutehtävät stressaa parhaillaan. Eli ahdistuksen ja stressin hallintaan. No vähän tuossa aikaisemmin puhuttiin, mutta silloin varmaan puhuttiin sit viiltelyhalusta ja itsetuhoisuudesta, mutta siihen tähän oikeastaan eks vaan koskee vähän samat jutut, että et riippuu vähän, että miten kova ahdistus on päälle, niin se kaikista helpoin, minkä pystyy aina tekemään, mitä kannattaa treenaa silloin, kun ei ahdista, on oman hengityksen säätely. Että me tiedetään, että hengitystä säätelemällä, sen hengittämisen keskittymällä pystyy rauhoittaa omaa hermostoa. Ja tavallaan, että jos se yöaikaan se hirveä ahdistus tulee ja näin, niin silloin varmaan sieltä sängystä kannattaa nousta ylös. Ja jos mahdollista, niin käydä vaikka suihkussa tai just näitä jääpalajuttuja miettiä. Tai sitten vaikka mennä sohvalle ja kuunnella levyllisen sellaista musaa, jos tykkää. Tai katsoa vaikka sarjaa tai mitä sille sanoisi. Kaikki tommonen, missä niinku aivot lepää. Niin. Kyllä mä aina heittäisin sen maailman yleisimmän ja tyylisimmän, mutta erittäin hyvän toimivan vastauksen, että mene kävelylle. Just niin. Mahdollisimman metsään. Eti metsäisin polku lähiseudulta ja mene sinne. Joo, ja ehkä sitten just, kun toi on ihan tosi hyvä, että liike on lääke. Että jonkunlainen lempeä liike on aina tosi hyvä. Ja sitten se, mitä ihminen ei usein ahdistuneena tee, mutta jos teillä on siellä talossa joku muu, niin se, että menee toisen ihmisen lähelle, niin se on ihan sellainen, että se itsessään jo auttaa ja rauhoittaa usein, jos se on mahdollista. Se ei tietenkään aina ole, mutta saman tekee se, että jos on kissa tai koira, niin se, että pystyy eläintä silittämään tai jotenkin tuntee sellaisen niin kuin fyysisen läsnäolon, niin semmoinen auttaa. Ja usein niin, että silloin kun on tosi ahdistunut, niin mä yritän aina, jos mahdollista, niin neuvoa, että silloin siitä ahdistuksesta ja syystä ei kauheasti kantsi puhua, vaan silloin vaan koittaa keskittyä siihen, että saa sen oman huomion muualle. Ja sitten siihen voi palata myöhemmin sitten, mutta ei se usein lisää ahdistusta, jos sitä pelkoja rupeaa kauheasti sanottaa siinä hetkessä myöhemmin sitten. Joo, joo. Sitten tuli tämmöinen tiukka kysymys Instagramissa, että onko normaalia, että PMS-oireena on lähinnä vaan pakkoajatuksia ja ahdistusta? Kärsin muutenkin välillä pakkoajatuksista, mutta ne tuntuu PMS:n aikaan aivan järkyttävän pahoille. En tiedä, mitä tälle voisi tehdä, jos ei halua kokeilla hormonaalista ehkäisyä. Onko liian vaikea kysymys? No mä ajattelin, että toi on looginen kysymys, ei ole vaikea, koska jos ajatellaan näin, että PMS:ssä hormonitoiminta vaikuttaa siihen, että on ahdistus, stressaantumisherkempi ja
ahdistusherkempi, jolloin se usein on niin, että pakkoajatuksethan lisääntyy sitä mukaan, mitä enemmän on ahdistunut. Eli silloin, että jos ei halua hormonaalista hoitoa käyttää, niin silloin ehkä sen, kun tietää, että milloin ne PMS-oireet kutakuinkin siinä niin kuin kierrossa on, niin silloin sen viikon ajan koittaa keskittyä siihen, että nyt koitan pitää erityisen hyvin huolta omista perustarpeista, että just tämä käyt liikkumassa ja nukut riittävästi ja syöt säännöllisesti ja teet asioita, mistä tulee hyvä mieli, niin nämä kaikki sitoo ahdistusta. Ja sitten kun ahdistus on jollain lailla paremmassa hallinnassa, niin ne pakkoajatuksetkaan ei pääse sieltä nousemaan. Että se pakkoajatusten lisääntyminen liittyy aina siihen ahdistuneisuuden lisääntymiseen, että nehän menee käsi kädessä. Hyvä. Toivottavasti sait tästä kysyjä itsellesi. Mm. Ja jos joillekin on tuo PMS-sana epäselvä, niin on siis pre... Mikä se on se hieno sana sille suomalaisille? Menstrual syndrome, olisiko? Ennen kuukautisia oleva tämmöinen tila, missä monesti kokee, että on huono olla ja on ärtynyt ja kireä ja se on mielenterveysjuttuja, niin sitten ne hankaloituu siinä hetkessä. Kestää joitakin päiviä ja sitten kun kuukautiset alkaa, niin sitten monesti se olokin helpottaa. Ja itkettää ja naurattaa, eikä oikein tiedä syytä. Tämä on miehillekin hyvä tieto. Ei tarkoita, että kaikki on pilalla. Ei. Miesvauva nimimerkki kysyy, että onko Tourette-diagnoosin kriteerejä laajennettu niin, että pelkät motoriset tiksit, joita jatkunut pitkään, katsotaan Touretteksi? Joitain vuosia sitten piti olla vielä samanaikaisia äänellisiä ja motorisia tiksiä. Minä en osaa vastata tuohon aika yhtään. Nyt oli kuule aika tiukka kysymys. Juttu, mutta mä itse ajattelen sen niin, että mä en muuten nyt osaa sanoa, että mitkä ne on. Ne, kun sit pitäisi ihan kaivaa jostain diagnostisten kriteereiden kirja. Mutta nyt et kaiva sitä. En kaiva nyt, mutta kyllä mä ajattelen näin, että jos ne on ne motoriset tiksit hankalia ja toistuvia, niin eikö me silloin voida Tourettesta puhua? Voidaan. Mun mielestä, että ei kai se. Ja mä ajattelen, että ehkä mä vastaisin tästä tälleen päin, että on tärkeää muistaa, että diagnoosi on ihan vaan lääkärin työkalu ja väline. Että eihän se niin kuin määrittele sen enempää. Että on paljon sellaisia häiriöitä ja tiloja, jotka ei just ole niin kuin siellä oppikirjassa, mutta silti aiheuttaa kärsimystä ja niitä täytyy hoitaa. Että ehkä mä ajattelen sen näin päin. Joo. Onko sukankutuja kysy, minä voin vaikka vastata tähän. Onko kaamosmasennus ja kevätmasennus vakavasti otettavia vai onko ne vain ilmiöitä? Kyllä ne on vakavasti otettavia. Että on olemassa ihmisiä, jotka esimerkiksi keväällä masentuu ihan tosi voimakkaasti, kun auringonvalo lisääntyy. Ja se on ihan selkeä oire. Ja minä tunnistan jo itsestäni, että tuo marraskuu, vaikka mulla on synttärit silloin, niin se on joinakin aikoina ollut minun elämässä tosi vaikeita aikaa. Mm. Mä olin kerran ihan vakuuttunut, että minä muutan Australian, kun oli marraskuu. Mm. Minä ajattelin sitä vaan koko ajan, että nyt Australia, mutta eihän se nyt johtunut mistään muusta kuin siitä, että mulla oli niin vaikea kestää se ajatus siitä, että tämä on näin synkkää tämä marraskuu. Mutta siihen auttaa normaali elämäntilanteessa yksi aurinkoloma keskellä marraskuuta. Tai sitten, jos ei pääse aurinkolomalle, niin mä tunnistan ihan samat vaivat kuin Villelläkin. Eli mulla on nykyään, mitä vanhemmaksi tulee, niin sen karseempaa on. Mä sanon, että lokakuun on vielä ok, mutta niin kuin marraskuusta maaliskuuhun niin on aika vaikeat aikaa. Niin mä oon sen takia aloittanut avantouinnin. Ihan puhtaasti kaamosmasennuksen hoidoksi. Se kuulkaa auttaa. Käyt sä sen sun ystävän kanssa uimassa? En missään nimessä, kun itsekseni. Ja se on niin kuin, mä käyn semmoisella saunalla, missä on ihmisiä laidasta laitaan. Siellä on se on siis semmoinen sekasauna ja siellä me istutaan uikkarit päälle ja puhutaan mitä puhutaan. Siellä on niin kuin ihmisiä parikymppisestä tai 15-vuotiaasta niin kuin 80-vuotiaiksi ja
kellä ei ole mitään väliä, kuka mitäkin tekee, mutta se yhdistää, että sitten siellä käydään saunassa. Mutta mulle se on, mä oon tosi ihan älyttömän, mä oon ihan yltiöpäisen ekstrovertti ja mulla on kamalasti ystäviä ja on tosi sosiaalinen, mutta toi on semmoinen harrastus, minkä mä haluan pitää ihan itselläni. Että sitten mä oon sosiaalinen, jos siellä saunalla sattuu olemaan joku, niin tokihan mä, joskus mä kyllä jurotan ihan tuppisuunnakin, mutta siis ihan luksusta on se, kun saa sauna itselleen ja on siellä ihan yksi. Se on tosi hyvä. Ihana. Ja se on auttanut sinua niin kuin selviämään sitä pimeistä. Kyllä, se on ihan, mä huomaan, että mua ei enää marraskuun ahista niin paljon, kun mä oon nyt käynyt 10 vuotta. Joo. Melkein joka päivä, vähintään joka toinen. Vau, se mä en ole ikinä ollut avannossa. Kantsi kokeilla. Se on niin kylmää. Niin, siis mut kun sehän siinä onkin, että mä 10 vuotta kun oon sitä harrastanut, niin joka ikinen kerta, kun mä kävelen ensimmäisen kerran sinne uimaan, niin mä ajattelin, että mä oon ihan hullu, että tässä ei ole mitään järkeä, ihan kauhea ja onpas kylmää. Ja sitten sen jälkeen mä ajattelin, no, mutta hei, se kohta on kyllä niin hyvä olo. Ja sitten kun siellä vedessä on, niin mulle se toimii se ajatus, että mun täytyy nyt keskittyä vaan tähän, että mä uin näitä vetoja, koska muuten mä menee hallinta ja mä huun tai jotain. Niin se semmoinen, että on pakko keskittyä siihen hetkeen, niin on itse asiassa semmoinen tosi hyvä. Et sehän niin kuin voisi ajatella, että se on vähän semmoista tietynlaista ahdistuksen hallintaa. Kyllä. Touhu mulle. Semmoinen, mulla oli semmoinen opettaja, on varmaan, ei ole ehkä enää elossa, koska hän oli 87, kun hän opetti minun psykoterapiakoulussa, Pentti Ikonen. Se on niin kuin, voi sanoa, että se on vaikuttanut minun ajatusmaailmaan niin kuin tällä alalla niin kuin ihan hirveästi. Se oli niin rauhallinen. Niin se sanoo, että kaikki tämmöiset keinot, jopa alkoholi, on itsehallintaa. Ja se tekee ihmisille hyvän fiiliksi. Niin. Että sä voit itse muuttaa sun oloa juoksemalla tai avaantouimalla. Tuosta tuli se mieleen mulle, että sä niinku tiedät, että kun sä teet sen, vaikka se tuntuu kylmältä, niin se itä seuraa, että mun olo muuttuu vähän jotenkin. Sekin mä ajattelin, että avantointi ja sitten toi mun prätkellä ajo, niin se on sitä itsehallintaahan ne on molemmat. Että toi on tosi hyvin sanottu. Itse asiassa molempiin liittyy se, että just hetkeä ennen kuin se itse asia tapahtuu, niin hiukan hirvittää. Mutta sitten sen jälkeen on aivan taivaallisen hyvä olo. Kyllä. Joo. Nyt on tullut niin paljon kysymyksiä, että mä vähän vielä mun poimiin jo katsoin. Älkää pahastuko, jos teidän kysymys ei tule vastatuksi. Mutta Amens kysyy, että mitä vinkkejä Lauralla olisi oman elämänsuunnan ja sen kliseisen oman jutun löytämiseen? Onpa tajuttoman hyvä kysymys. No siis mä ehkä lähtisin sitä kautta, että mä ajattelen, että sen miettiminen, että tunnistaako oikeasti sen, että mikä on oma kokemus ja mikä on muiden tahtotila. Että ehkä mä ihan keskittyisin ensin siihen, että mä opettelisin tunnistamaan, että mitä mä oikeasti ajattelen ja tunnen eri asioista. Koska mä ajattelen, että väistämättähän meidän ratkaisuja ja päämääriä aika paljon itse asiassa hallitsee se, että mitä muut haluaa ja toivoo. Ja mitä miellyttämisen haluisempi tyyppi on, niin sen enemmän lähtee muiden toiveiden mukaisesti itseensä toteuttaa. Kyllä. Niin se on varmaan se, että ihan joka päivä koittaa niin kuin miettiä sitä, että hei, miltäs musta tänään tuntuu ja miltäs tämä tunne tuntuu ja näin. Ja se on itse asiassa semmoinen asia, minkä on täysin harjoiteltavissa, mutta se on aika monella vähän hukassa. Eikö vaan, Ville, että sitäkin terapiassa lähdetään niin kuin vahvistaa? On. Siis just niin kuin, oikein niin kuin, ehkä ihan ydinjuttuja. Ja niin kuin mä mietin ihan niin kuin omassa elämässä. Kiitos eilisestä raidista. Kiitos tuosta Nasjoa, tuosta mitä teit. Minun pitää sanoa, että ihan omassa elämässä semmoinen juttu, että vaikka kun minä olin psykoterapeutti ja sitten mä sanoin mun läheisille, että hei, minäpä rupean muuten striimaamaan Twitchissä. Niin kyllä varmaan moni mietti, että onko se nyt ihan höyrähtänyt, että se on hyvä työ.
kun minä haluan, on aina halunnut jotain tämmöistä, niin kuin netti. Mm. Olen pelannut lapsesta lähtien ja ollut irkissä ja kaikkien maailman chateissa ja pelailu ja jutellut, niin kyllä ne keinot löytyy sitten, kun sä keksit sen oma jutun. Mutta meistä ei tule onnellisia, jos me tehdään niin kuin muut haluaa. Mm. Ellei se satuu jotenkin ihan heito hyvin se toisen halu just omiin, mutta... Ja oliko se oksit niinkin, että sekin, että ennen kuin sä oot päässyt tekemään tätä unelmaa, mitä oot tehnyt, niin on pelottanut. Ja sitten kun siitä pelosta pääsee yli, niin sitten on tosi hyvä fiilis. Kyllä. Että usein se pelko liittyy siihen, että uskallanko tehdä just mitä mä haluan. Kyllä. Että senkin, joo. Sulla soi puhelin. Niin soi. Se oli mun poika, joka varmaan kysyi, että onko mä hakea, kun sataa vettä. Haluatko mennä hakemaan? Täällä teidän kanssa. Voitko mennä hakemaan, jos sun tarvii? Ei kun sanotaan nyt näin, että mä kerroin, että mä oon kiinni, että mutta hän on ehkä unohtanut. Lasten kasvatusta. Joo. Pillari on päätetty. Ootappas nyt. Sitten Hopo Rider kysyy, että onko vaarallista, jos menee valittamaan masennusta vastaanotolle ja sitten sitä ei olekaan? Tai onko se väärin? Ei tietenkään ole. Ja mä ajattelen, että kyllähän aina, jos on semmoinen olo, että onko kaikki hyvin, niin ei se koskaan ole väärin mennä siitä puhumaan. Ja mä ajattelen, että itse asiassa mullakin on tosi usein sellaisia kohtaamisia, että se on se yksi keskustelu ja sitten parhaimmillaan, jos se on onnistunut, niin tulee semmoinen olo, että se mun potilas on tullut kuulluksi ja sitten sitä helpottaa ja sitten se pelko väistyy ja sitten on parempi olo, niin siitähän siinä on vaan kyse. Mm. Mutta mä ajattelen, että ei koskaan ole tietenkään väärin, että jos on jostain huolissaan, niin kyllä siitä aina kannattaa käydä juttelemaan. Kyllä. Ei ammatti-ihmiset ole sille, että miksi sä tulit tänne, kun et sä edes ole kauhean masentunut. Ei koskaan. Joo, ei. No, se tulee lähinnä itselle vaan hyvä mieli, jos tulee joskus harvoin semmoinen ihminen, joka paraneekin sillä, että sille neuvoo, että mene lenkkeilemään 3 kertaa viikossa. Ja se ei enää ikinä ota yhteyttä. Mä oikein sille, että jes, että ja kerrankin, niin. Koska yleensä se on aina toistepäin. Eiku just näin, että yleensä se on toistepäin. Ja sitten se on niin, että mitä niin kun aikaisemmassa vaiheessa saa sen sanottua ammattilaiselle, ja ammattilainen pystyy sen niin kun arvionsa antaa, niin sen todennäköisemmin se toipuminenkin on niin kuin nopeampaa, että niin se kans menee, että ihan jo niin kuin huoli ajatuksista kannattaa käydä puhumassa. Kyllä. Melatsi kysyy, onko yleistä, että elämässä suuren muutoksen jälkeen aktivoituu ahdistuneisuushäiriö, esim. Lapsen syntymä yömässä? On. On, kyllä. On. Me ihmiset ollaan niin turvallisuushakuisia ihan kaikkia, vaikka ne asiat, kriisithän voi olla positiivisia, niin kuin se, että traumoistakin voi syntyä hyviä asioita, niin kyllä se vaan niin on, että kaikki isot muutokset, niin vähän meidän sitä tasapainoa pöllyyttä ja siitä saattaa nousta. On. Voin kertoa ihan itse, että kun sain lapsen, tuon minun tyttären, niin onko Laura kertonut sulle, että mä saan lapsen tänä vuonna? Oot. Hyvä. Sitten poika tulee. On tulollaan. Poika. Oi. Voi. Mulla tytäri nyt tulee poika, mutta nyt mä haluaisin kertoa siitä, että kun mä sain tuon mun tytön, mä olin oottanut sitä hirveästi. Ja sitten kun se syntyi, niin sitten me mentiin kotiin, niin mä katsoin ensimmäisenä päivinä, niin silleen, mä olin ihan kujalla. Siis mä olin silleen, että mulla oli vähän niin kuin hankala olla koko ajan. Ja semmoinen vähän niin kuin rinnassa tuntui se ahdistuksen jyvä tuolla, sä tiedät sen. Kaikki tietää. Mm. Ahdistushan on yleisesti se tunne, että sille, että tuolla rinnassa tuntuu sellainen palaa. Mm. Sitten meni ehkä 2 päivää eteenpäin. Yksi aamu mä heräsin ja mä katsoin sitä vauvaana helmiä. Ja sitten mä olin ihan rakkautta täynnä. Ja se niin kuin mulla niin kuin nopeita meni ohi. Mutta mä muistan, mä ihmettelin oikein, että voiko tälleen edes tuntee? Mä en uskaltanut kellekään sanoa, että mulla on vähän hankala olo nyt. Mutta se menikin sitten ohi. Ja se niin kuin, ei ole tullut ikinä enää. Se oli ihanaa, niin kuin, mutta että mä tunnistan ton, että joillekin voi tulla siitä lapsen saamisesta vaikka semmoinen, niin kuin,
että nyt, miksi mua ahistaa, vaikka mun pitäisi olla onnellinen. Sitten muita tämmöisiä isoja muutoksia on, että jos sairastuu jotenkin pysyvästi vaikka, ihmiset saattaa tehdä aika jänniä ratkaisuja siinä jälkilöylyissä, koska se lisää sitä ahdistuneisuutta. Kyllä sitä on kaikenlaista. Oliko sulla vielä? Joo. Eikö mulla, mä just mietin, että siis se on kyllä niin, että on ne hyviä tai huonoja. Mä en tiedä, minkä takia mulla on nyt näitä vessajuttuja tänään, mutta mä muistan, mä oon mennyt naimisiin. Mä oon kyllä eronnut jo valitettavasti, mutta siis ihan rakkaudesta menin silloin vuonna nakkiakirjoissa naimiseen. Mä muistan, että mä Häämekossa istuin meidän juhlapaikan. Tietenkin kyllä pitää sen morsia mihin käydä vessassa. Ja se mun mekkoni kanssa oli niin vessassa, kun se muualle mahtunut. Kun se oli niin iso se mekko, niin mä siellä muistan istuneen ja yhtäkkiä tuli ihan semmoinen valtava kauhu, että mitä hittoa mä oon mennyt tekemään, että apua. Ihan hirveä, muistan sen elävästi ja mulla meni aika pitkään, että mä pääsin sieltä vessasta pois ja eihän sitä nyt sinä päivänä, siinä meni varmaan aika pitkään, että onko mä muuten koskaan sille mun nykyiselle ex-miehellekään tuosta, en mä ole varmaan itse asiassa teille nyt kerroin, mutta en ole siitä. Jotenkin ajattelin, että se nolotti niin paljon, että en puhu. Ja sitten toinen iso asia, kun mä pääsin tuonne Kuopion lääkikseen. Mä siis tein 2 vuotta ihan hulluna duunia. Että tosiaan niin kun jouduin, kun mulla ei ollut, on impropaattorin, kirjoitin parin kertaa matikasta ja en ole fysiikkaa enkä kemiaa lukiossa opiskellut, kun musta piti tulla kuvataiteilija ja kaiken näköistä muuta, paitsi lääkäri. Niin okei, anyway, mutta tein ison homman ja sitten pääsin, niin mä muistan senkin, että sekin oli, se ei ollut suinkaan niin kuin semmoinen jes, vaan mä olin aivan kauhusta kankeena. Joo. Kun siellä se nimistä oli. Nyt niin. Se alkaa. Niin. Että oli jo tottunut siihen, että ei pääse. Niin. Tai että niin. Ei ajatuksissaan jotenkin. Täällä on yksi tämmöinen. Mä en ole huomannut kysymystä. On monta kertaa kyselty, että mitä tulisi tehdä, kun psykologi tai psykoterapeutti väittää, että potilas voi hyvin, vaikka näin ei ole, eikä suostu kirjoittamaan hoitoa. Tämä kysymys on siis se, että mitä jos menet hakemaan hoitoa ja sulle sanotaan toistuvasti, että sä et tarvitse hoitoa? Tiedättekö mitä? Tämä on asia, mikä saa mun veren kiehumaan ja mut raivon partaalle, koska toi on niin järkyttävää ihmisen kokemuksen ohittamista. Ja tää on asia, mitä multa kysytään ihan hirveän usein. Voi olla jopa niin, että sanotaan, että sähän näytät noin kivalta ja käyt koulussa ja seurustelet, että eihän sulla mikään voi olla hätänä. Eli tavallaan mä ajattelen, että voi myös olla, että joskus ammattilaiset ei osaa katsoa pinnan alle. Ja mä ajattelin, että tässä on nyt tosi tärkeä muistaa se, että eihän ahdistus ja masennus näy päälle päin. Ja se, mikä on ahdistuneen tai masentuneen ihmisen kokemus, niin se on aina totta, että kukaan muu ei voi sitä paremmin tietää kuin se ihminen itse. Et ehkä mä sitten jotenkin yrittäisin vielä kuvailla, että miltä tuntuu. Ja sitten jos edelleen on tämmöinen, että ei hoitoon, kun ei ole mitään vaivaa, niin sitten mä puhuin ehkä sitä second opinionista, eli tämmöistä toisesta arviosta, niin sitten mä kävisin ehkä jonkun toisen ammattilaisen luona ja kertoisin, että näin sanottiin, mutta kun on vaan paha olo. Kyllä. Voi mennä. Voi mennä hakemaan apua vaikka toiselta lääkäriltä. Kyllä. Ja sitten pointtihan on se, että tässä mielenterveystyössä niin kaikista tärkein on se yhteisen soundin löytäminen tai semmoinen, että se on se, että sillä on itse asiassa hirveästi merkitystä, että minkälainen ammattilainen kellekin sopii. Tai sitten mä ajattelen Ville, että jos me nyt ei yhtään tultaisi toimeen, niin ei me nyt täällä höpöteltäisikään, vaikka voisihan se olla, että vaikka kuinka oltaisiin mitään ammattilaisia, niin ei, mä olisin ihan eri mieltä kaikesta ja sitten mua ärsyttäisi koko ajan sun moottoripyöräkin jutut. Niin, voihan sua ärsyttääkin. Ei ärsytä. No ei mua ärsytä. Se oli positiivinen yllätys, että sun kanssa kiva jutella. Niin, no hyvä. Kiitos. Tuo on totta. Eli jos sulle sanotaan, että sä menet hakemaan apua, että sä et tarvii apua, niin se ei ole ok. Ja mä voin sanoa tälle ammatti-ihmisenä, että joskus
kun on hirveä kiire, ei ole mahis auttaa. Mm. Tämä pätee kaikkiin mielenterveysalan ammatteihin. Mm. Mm. Saattaa parhaimmallekin terapeutille tai lääkärille käydä se, että sanoo jotenkin, että no, ei tavoita sen potilaan hätää. Just niin. Ja usein siellä taustalla on se just, että ne sen työntekijän voimavarat tai että ei ole vaan aikaa tai ei ole niin kuin paikkaa, minne sit seuraavaksi ohjaa, niin jotenkin sitä vaan sitten tekee nopean arvion, mutta se ei tarkoita sitä, ettei apua voisi sitten hakea. Ei. Mm. Ja kun se, mä jotenkin haluaisin siitä sanoa joskus aina katsojille, että mielenterveysalan ammatti-ihmiset, vaikka olisi kuinka koulutettuja, niin silti niin kun, ne on ihmisiä ja niillä voi olla, että niillä on omassa elämässä joku heikko happi tai huoli tai joku. Ja joskus harvoin se saattaa olla, että se vaikuttaa siihen yhteen tapaamiseen. Ja siinä tapauksessa huomaat, että nyt mua ei kyllä kohdattu hyvin, niin sä voit varata jollekin toiselle ajaa. Toiselle terapeutille, toiselle lääkärille. Just näin. Ja sitten myös sekin on ihan ok, tai pitäisi ainakin olla, että sanoit, että nyt musta hei tuntuu, että sä et kyllä ehkä kuullut tai kuunnellut just mua. Se on aina mahdollista, mutta sehän on juuri näin, että ihmisiä me vaan ollaan. Meillä on kaikilla saattaa olla murheita tai iloita tai mitä vaan taustalla, mikä vaikuttaa, vaikka sitä se ei saisi tehdä, mutta just näin. Sitten Miikkasi kysyy, Ville, pelaatko mun kanssa Counter-Strikea tänään? No Miikka, mä en pelaa Counter, mutta jos lataat Enlisted-peliä, niin mä lupaan pelata sunkaan sitä. Mä haluan kokeilla, minkälainen sä oot siinä. Pelataan sitten illemmalla sitä, ei nyt Laura-aikana. Jukik sanoo vielä tähän äskeiseen, että villiveikkaukseni on, että aika harva ihminen hankkiutuu vastaanotolle pelkästään huvikseen tai kiusalla. No ei. En mä tiedä. Oishan se vähän. Tuli vähän jekkuilemaan. Joo, aivan älyttömän hyvä pointti, kun se on just noi. Oh. Mm. Sitten toi Middari Mado sanoo, että mä epäilen, että mulla voisi olla autismi. Nyt tää taas seilaa tää. Mä epäilen, että mulla voisi olla autismi, mutta en uskalla sanoa sitä lääkärille, koska koulu menestys ja elämä menee hyvin. Ei mitään suuria ongelmia jne. Pelkään, että lääkäri sanoo vaan, että höpö höpö, ei sulla mitään. Tämä on just tätä samaa asiaa. Eli kyllä lääkärille, terapeutille. Itse asiassa sä saat sitä parempaa hoitoa, mitä avoimemmin sä puhut. Kun mulla ihmiset sanoo hirveästi, että hei, mulla on alkamassa terapia. Tai että mun terapia ei toimi. Niin sitten mä monesti sanon, että ootko sä uskaltanut sanoa sille terapeutille ton? Niin en mä kehtää sanoa. Että, en mä viitin sanoa sille terapeutille, että mua ärsyttää se. Kun sehän olisi just se juttu. Niin. Siitä puhutaan sitä suhteesta. Ja terapiakoulutuksessa puhutaan siitä, että miten käsitellään, kun terapiasuhteeseen tulee ruttu. Eli se, että asiakas on sitä mieltä, että sä et tajua mua ollenkaan ja me puhutaan eri kieltä, niin se on itse asiassa tosi tärkeä paikka. Oh, mä muistan se. Me puhuttiin tuosta, se oli Veikko Tähkä ja negatiivinen terapeuttinen reaktio. Ja se, niin kuin puhuttiin siitä, että joskus terapiassa alkaa hommat menemään päin mäntyä. Se tulee semmoinen negatiivinen, se potilaan vointi saattaa hetkellisesti vaikka huonontua. Ja sitten se pitää pystyä käsittelemään. Toinen esimerkki, mä voin heittää tämmöisiä, kun nyt kerran ollaan tämmöisessä terapiaspesiaalilähetyksessä, että kovin usein käy niin terapiajutuissa tai silloin tällöin. En voi sanoa usein, mutta että se potilas saattaa vaikka ihastua terapeuttiin. Se on tosi tavallista. Ja se on hirmu ymmärrettävä, koska siinä on kyseessä semmoinen ihminen, joka vaikuttaa täydelliseltä kuuntelijalta ja siinä unohtuu se, että se ehkä normielämässään ei ole yhtä taitavaa kaikessa. mutta
siitäkin pitää uskaltaa sanoa sille terapeutille, koska muuten se voi ruveta niin kuin vaikuttaa silleen, että ei ehkä voi puhuakaan kaikesta. Just näin, kun sit rupeaa miettimään, joo. Ja sehän on kauhean ymmärrettävää, että kuka nyt ei rakastuisi ihmiseen, joka jaksaisi kuunnella ja ymmärtää ja tukisi ja olisi turvallinen ja lempeä. Niin nehän on ne elementit, mitkä aika monta meitä viehättää, jos semmoinen ihmissuhde on. Rigged. Riggedin nimimerkki sanoi, että kato, moro Laura, mulla olisi sulle kysymys. Täytän tänä vuonna 25 vuotta ja mun koko elämä on mennyt päin helvettiä. Oon joko lamaantunut tai passiivinen tai epäonnistun kaikessa mahdollisesti. Mitä tälle voi tehdä? Helppo kysymys, Laura. Mitä tehdään, kun kaikki menee päin helvettiä? Niin kuin tuntuu, että vuodet vaan menee eteenpäin ja mistään ei saa kiinni ja kaikki menee päin helvettiä, niin se on ehkä mä ajattelen, että eihän toi niin tavaton kysymys itse asiassa ole. Ja nyt kun sen tekee, muotoilee noin, niin sehän tuntuu tietenkin, että se on yksi vuoren kokoinen asia. Mutta tämä juttu pitäisi varmaan pikkuhiljaa koittaa palotella, että et kaikki lähtisi oikeastaan siitä, että ihan ensin siihen elämään saisi jonkinlaisen rytmin. Et sen takia usein terapeutit ja lääkärit ja muut puhuu vuorokausirytmistä ja ulkoilusta ja että joka päivälle olisi jotain asiaa, mikä saisi elämän tuntua vähän mielekkäämmältä ja sillä lailla sitä puuromaisuutta kun katkoo, niin sitten ehkä sitä omaa fiilistäkin pystyisi paremmin tunnistamaan, että miltä musta tuntuu ja mikä musta tuntuu hyvältä ja mikä musta tuntuu pahalta. Että kaikki varmaan lähtee siitä, että mä ajattelen, että varmaan ihan tunti kerrallaan siitä, mitä me tuossa vähän aikaisemmin puhuttiin. Että joka päivälle joitain pieniä asioita. Niin, kyllä. Ja mä ajattelen, että aina pystyy sitä suuntaa muuttamaan, mutta mä ajattelen, että se semmoinen, että kaikki on paskaa ja elämä tuntuu hirveältä, niin sehän on semmoinen valtava elefantti. Oho. Eihän kukaan pysty sitä elefanttia semmoisella tylsällä pikkulusikalla jyrsiä ja syömään kokonaan, mutta mä sanoin sitä, että jos sitä etusormen, mä en tiedä, onko elefanteilla kynsiä, mutta kynnen palasta kun lähtee, niin se lähtee siitä. Tsemppiä sinne. Joo, ja mä haluaisin sanoa semmoisesta. Tämä on vähän tämmöinen, voi olla ärsyttäväkin kommentti, mutta se, että itselleen korostaa sitä paskuutta, no, niin se painaa sinua alaspäin. Just niin. Mä lähtisin niin kuin jostain löytämään väkisillä sitä positiivista. Mikä on se, mikä voi saada vähän paremmin fiilistä? Vähän se. Mä tiedän, että tuo on tuommoista masennuselämää. Että se, mutta se, että sitä korostaa itselleen, niin se latistaa. Ne ajatukset vähän niin kuin ohjaa ihmisen. Jos mä nyt haluaisin olla vaikka tosi vihainen, niin mä onnistuisin siinä ehkä 2 minuutissa, kun mä rupesin miettimään epäkohtia. 2 minuutin päästä mä olisin helvetin vihainen. Mutta toistepäin, jos mä haluan nyt kokea, että mä haluan poistaa sitä ärtyneestä olotilasta, mä mietin jotain positiivisia juttuja, kohta mun tunne-elämä on positiivinen. Tunteet vähän niin kuin seuraa näitä ajatuksia hiljalleen. Ja se on just näin, että se, oma, se, että miten ja mitä ajattelee, niin silloin itse asiassa aivan niin kuin valtava merkitys. Mun yksi lempi tämmöinen mindfulness-harjoitus on tällainen, eli tämmöisen tietoisen läsnäolon harjoitus, jos vaikka niin kuin jännittää joku esiintyminen tai joku, niin mä laitan mun kännykästä minuutiksi ajastimen ja sitten mä keskityn vaikka johonkin mun rakkaaseen ihmiseen, esimerkiksi tuohon poikaan, vaikka joka tuolla soittelee, mä mietin häntä ja hänen kivoja juttuja aktiivisesti, vaan häntä sen minuutin, niin se helpottaa heti se semmoinen panikointi ja jännitys, että kun tulee semmoinen rauhallisempi ja positiivisempi fiilis. Ja se voi olla asia tai ihan mitä tahansa, mutta tämä on ehkä just se, mitä Ville sanoit, että sillä on iso merkitys, että millä tavalla itselleen puhuu ja minkälaisia ajatuksia aktiivisesti ajattelee. Niin just sama. Se ei tarkoita sitä, että otat nyt itsestäsi niskasta kiinni, ei todellakaan, vaan niin kuin se, että siihen kuitenkin mielen sisältöön voi vaikuttaa, että ne on
ajatukset ja tunteet on sellaisia asioita, että me pystytään niitä itsekin muokkaamaan. Hei, mitä te ajattelette, kun teillä on huono fiilis? Mistä tulee hyvä fiilis? Niin. Mä muistan nuoruudesta yhden jutun, että mä aina mietin, että minkälaista olla kesämökillä istua laiturilla. Se oli mun sellainen vakioajatus ennen kuin mulla oli oma perhe. Se oli ahdistava olo, että mä mietin, että minkälaista on istua kesäkuussa mökin laiturilla. Kuljutella jalkoja vedessä. Ja sitten tuli aika hyvä olo. Joo. Mulla on itse asiassa ollut vähän samanlainen, että mun mummolan pihalla oli semmoinen kivi, ja sitten kun oli kuuma kesäpäivä, kun mä olin pieni tyttö, niin mulla oli paha mieli tai näin, niin mä menin laitoin kädet sen kiven päälle ja keskityin siihen. Että se on semmoinen mulla. Eikö sitä ajatus, että kun siihen keskittyy ja kuittaa saada mahdollisimman tarkkaan mieleensä sen fiiliksen, niin se yleensä auttaa. Kyllä. Pikkuhaille tulee hyvä musiikki. Ibishakille kaverit ja musiikki. Keksinyymi muistelee yläasteella järkkäämiä kotibileitä ja miten siistiä siellä aina oli. Suuna sanoi, että hyvän fiiliksen kun katsoo vanhoja kuvia Facebookista tai Instasta, missä kaveriden kanssa mökillä tai jossain tapahtumassa. Just niin. Hyvä ruoka Regenitylle. Mm. Ai että hyviä. Olisiko jotain hyviä vinkkejä, millä saada elämän masennuksen kanssa kasassa, kun tuntuu, ettei löydä psykoterapiapaikkaa mistään, josta sen isoimman avun saisi? Mielialalääkkeellä pysyn jollain tapaa arjessa kiinni, mutta tuntuu, että viimeisen puoli vuotta on jumittanut tämän pahan olon kanssa paikallaan ilman isompia muutoksia. Mun täytyy sanoa, että näin psykoterapeutti, että se on hirveätä katsoa, kun ihmiset ei löyvät terapeuttia. Oh. Se on niin kuin mua melkein sanoin sen V-sana, melkein se V ituttaa. Joo, kyllä. Eniten tämä terapiahomma koko Suomen mielenterveyshommassa tällä hetkellä, että se on niin juntturassa. Ja sitten siis, no ei sitä enempää, koska mulle käy muuten se, mitä me äsken puhuttiin, että mä oon hermostun sitten ja mä oon hyvällä päällä ennen. Niin. Mutta yritä se aika, kun sä etit sitä, kun se lopulta tärppää, niin kuitenkin tehdä jotain mielenkiintoisia juttuja ja yritä nauttia siitäkin vaiheesta, vaikka se on tympeitä. Ja koska ei se terapiakaan ole semmoinen, että heti kun sä kävelet sinne ensimmäisen kerran, semmoinen halleluja, valo tulee sun ympärille. Kaikki on hyvin. Ei, siinä menee pitkään, että se auttaa. Kuukausia, puoli vuotta. Todellakin. Ja ei kannata laskea siihen vaan, että sitten se on kaiken ratkaisu. Mutta se ehkä just, että sinä aikana, ennen kuin se terapia käynnistyy ja terapeutti löytyy, niin jotenkin, että edes joka päivä koittaisi keskittyä siihen, että koittaisi miettiä aktiivisesti, että mitkä asiat tänään mulle saisi vähän paremmin fiiliksi. Mitä tuossa äsken oli puhetta, että jotain, että sitä omaa arkea muuttamalla voi päästä jo pitkälle. Joo. Mutta se on ihan karseeta. Mä oon ihan samaa mieltä Villen kanssa, että mä oon aika monta kertaa tästä asiasta hermostunut ja raivannut, että on niin kohtuuton tilanne, mutta varmasti... Se meidän raivo. Ei, se on, niin. Mutta se varmaan toivotaan, että tämä on ohimenevä juttu, tämä näin paha pattitilanne. Kyllä. Nyt mulla on pää ihan tyhjä. Tämä on se merkki, että meidän keskusteluajan aika alkaa loppumaan. Joo. Kiitos Laura taas ja katsojat. Kiitos kun olitte ja jos tykkäätte tämmöisistä sisällöistä, niin iso juttu, jos seuraatte tätä kanavaa. Ja Lauran nimi on muuta, eikö sun nimi on Laura Suomalainen? Jos joku nyt haluaisi ehdottomasti sulle ajan varata, niin sillä nimellä löytää netistä. Joo, Laura Suomalainen nimellä löytyy. Jos joku koki, että Laura vaikuttaa symppikseltä. Ja minun nimi on Ville, mutta minulle ei kannata laittaa viestiä, että pääsenkö terapiaan, koska en pysty ottamaan uusia asiakkaita. Niin. Niin kuin se on. Semmoista se on, joo. Se on semmoista. Vähän me ollaan varmaan kaikki vähän jumissa tällä hetkellä. Mistä päin Suomea Lauran löytää? Helsinki. No niin. Kiitos Laura ihan hirveesti. Hei kiitos Ville, kiitos te kaikki siellä linjoilla. Onpas kiva, kun te olette ollut niin aktiivisia. Mä olin, tiettäkö, mä voin sanoa, että mä olin tänään aika
väsy ja mulla oli aika pitkä työpäivä, mutta tämä kyllä mua aina jotenkin ilahduttaa ja piristää. Vaikka onkin tiukkoja keskustelua. Urheasti sä selvitit. Minä olen nimittäin lomalla. Minä olen herännyt tänään 10.30. Ihanaa, ihanaa. Hyvää loman jatkoa. Moi moi, mehän lepäämään. No niin, moi moi.